nimi on Fat Noob. Ja mun nimi on Nanni. Mä oon toi hirvipaska. Nanni opettaa mua parkkauraa. Elikkä tässä Nanni opettaa mua parkkouraamaan. Joo. Me luotiin vittu, et jos mä voitan sen runeuko, mut hehehe, se oli vitsi. Moi. Oi! Kyllä mä sut voitin. Din. Oi! Ihan kunnes. Vielä yksi yritys. Elikkä nyt Nanni näyttää mulle semmosen örkineen vapaa pudotuksen. Kyllä, ja mä oon siinä paras. Elikkä nyt Nanni vetää tosi hyvän trikin. Se oli turve, se on sun kenkein. Tästä tulee hyvä reakti. Kumman on hienommat rappusten alaskävely? Ai. Oh snap! George, sun käsi näkyy, mutta ei se mitään. Noniin, hyvä, mä voitin. Eli nyt George vetää hienon trikin tästä mun velistä. Elikkä tän nimi on saapaslasku. Miten tässä pitäis saada henkeen? Oi. Ai perkkele. Hei, paska. Mikä nimi oli? Noob. Mun saavas meni lyhyemmälle. Mä voitin. Nyt tulee hyppyosa 2. Naistavat suoritus. Nyt mun vuoro. Oi! Yritys 2. Ai. Nyt harjoitellaan vielä hyppimistä. Meille 2 ystävästä istuu. Tuossa huipu. Nanni, mihin sä tipuit? Mihin sä tipuit, Noob? Mistä toimittaa imuri? Mitä sä siltä kysyt? Oh, johto siinä.